INSE on Suomen menestyneen eSports-organisaatio, joka on kiertänyt vuosia maailman isoimmissa CSGO-turnauksissa ja pelannut isoimmilla areenoilla. Mutta mitä jos kertoisin, että joukkueen aloituskokoonpanossa ei ole nykypäivänä yhtäkään suomalaista pelaajaa? Mitä oikein siis tapahtui, että organisaatio käänsi kokonaan suuntansa ja lähti kansainväliseksi? Käydään se läpi tällä videolla. INSEn läpimurto tuli alkuvuodesta 2019, kun silloisen legendaarisen kokoonpanon onnistui karsiutua IEM Katowice Majorin pelin isoimman turnauksen avoimista online-karsinnoista vastoin kaikkia odotuksia aina Sporek Areenalla pelattuihin pudotuspeleihin. Silloisen kokoonpanoon kuului Allu, Aleksi B, X7, Aerial ja Sergei. INSE selvitti tiensä Major-finaaliin, jossa se lopulta hävisi ehkä kaikkien oikein parhaalle joukkueelle, Astralisille. Nopea ja uskomaton menestys toi INSElle kutsuja jokaiseen isoon turnaukseen, ja suomalaiset alkoivat nopeasti nousemaan maailmanrankingissa. Samoihin aikoihin alettiin huhuta, että juuri joukkuetta jäänyt Sunny olisi kiinnostunut liittymään INSEen. Sunny oli noussut Suomen ja maailman parhaimpien pelaajien joukkoon Mousesports-joukkueensa kanssa, mutta kun sen kokoonpano hajosi talvella 2019, oli aika etsiä uusi koti, ja INSEn menestys tekisi suomalaisjoukkueesta täydellisen. Ongelmana vain olisi, kuka heitettäisiin kokoonpanosta ulos Sunnyn tieltä. Moni oli sitä mieltä, ettei X7in tai Aerialin taso riittänyt huipulla, ja heissä toinen tai jopa molemmat tulisi korvata uudella pelaajalla. Elokuussa, juuri ennen seuraavan Major-turnauksen alkua, INSE ilmoitti Sunnyn liittyvän joukkueeseen, mutta isoin yllätys olikin se, kenet hän korvaisi. Joukkueen kapteeni ja pelinsäännön johtaja Aleksi B erotettiin aloituskokoonpanosta, ja Allu ottaisi johtajaroolin itselleen, jota hän oli kuulemma vetänyt jo aiemmin. INSE koki valtavan viharöypyn faneilta shokkivaihdon jälkeen, ja sitä ei auttanut joukkueen samantien laskenut taso syksyllä ja alkuvuodesta 2020. CS:n koko kalenteri meni keväällä uusiksi, kun korona pakotti isoimmat turnaukset pelattavaksi netissä, moni iso joukkue teki radikaaleja päätöksiä jatkonsa eteen. Suomalaiset kokeilivat uutta ratkaisua, kun he ottivat kuudennen suomalaispelaajan Jampin kokoonpanonsa. Jampia pidettiin yhtenä lupaavimmista pelaajista ja tulevaisuuden tähtenä, mutta hänen urallaan oli iso este. Hänellä oli väkkijalto Steamissa, yhdellä kaverilleen antamalla tilillään, joka esti häntä osallistumasta CSGOn pelinkehittäjän Valven rahoittamiin Major-turnauksiin. INSEn oli tarkoitus käyttää näissä turnauksissa ja karsinoissa X7ia ja muulloin peluttaa Jampia. Järjestely toimi yllättävän hyvin ja Jampi suoritti korkealla tasolla, mutta joukko ei silti kerännyt haluttua menestystä, joten oli aika tehdä isompia muutoksia. Elokuussa X7 siirtyi kokonaan pois Havuun ja syyskuussa Twista jouduttiin siirtämään valmentajasta analyytikoksi toimitsijakielon takia. Tästä tulee mahdollisesti myöhemmin oma videonsa. Lokakuussa vaihtouutiset jatkuivat, kun Aerial ilmoitti jäävänsä sairaslomalle ja INSEn uusiksi jäseniksi otettiin Havusta Sav ja Doto. Sav toimisi uutena päävalmentajana ja Doto tukipelaajana. Marraskuussa Sergei ilmoitti myös lähtevänsä motivaatio-ongelmien takia. Vuoden lopussa Allu esiintyi HLTVn podcastissa, joka striimattiin livenä Twitchissä. Podcastin aikana, kun Allu kertoi joukkueen taipaleessa siihen asti, Sergei ja Sunnyt viittasivat, kuinka Allu ei kertonut aivan kaikkea ja yritti saada itsensä kuulostamaan viattomammalta. Tästä nousi kohu, kun CSGene ihmetteli, oliko INSEn pelaajilla ollut isompia riitoja keskenään, ja pian myös Sunny ilmoitti lähtevänsä joukkueesta. Organisaation tulisi siis aloittaa joukkueen kasaaminen alusta, ja niin se tehikin. 2021 aloitettiin uuden kokoonpanon rakentamisella, kun Jampi vaihtoi Valoranttiin ja joukkueeseen otettiin kolme uutta pelaajaa, Snappy, Sphinx ja Diha. Lopulta toukokuussa myös Allu ilmoitti lopettavansa aloituskokoonpanossa henkilökohtaisista syistä johtuen, ja näin viimeinen pelaaja alkuperäisistä oli jättänyt INSEn. Hänet korvasi Hades, ja nyt INSEllä alkoi olla kaikki palast kohdallaan menestystä varten. Syksyllä koronatilanteen rauhoittuessa turnaukset alkoivat pikkuhiljaa palata areenoille, ja joukkue selvisi IEM Fall Euroopan finaaliin ja pelasi myös PGL Stockholm Majorin lohkoissa, joten suunta oli oikea, mutta viimeinen pala puuttui. Tammikuussa 2022 joukkueen viimeinen suomalaispelaaja, Doto, vaihdettiin FunPlus Phoenixista siirtymään Madeniin, ja nyt uusi, täysin kansainvälinen kokoonpano pääsisi näyttämään, mihin heistä on. Huhtikuussa INSE nappasi kakkossijan ESL Pro Leaguein 15 kaudelta ja voitti Blast Showdownin. Toukokuussa oli PGL Antwerp Majorin aika, ja pelaajat halusivat päästä näyttämään taitonsa. Pelit jatkuivat aina pudotuspeleihin, kunnes vasta semifinaalissa joukkue kaatui Natus Finserelle. IEM Dallasista tuli myös hopea sija, jäljellä olisi vielä yksi turnaus ennen kesän pelaajataukoa.
Vuoden isoin turnaus majoreita lukuun ottamatta oli I Am Cologne, mutta ensi epäonnistui tavoitteessaan päästä pelaamaan Counter-Strikein katedraaliin, kun pelit päättyivät jo lohkoihin. Taso ei enää riittänyt, joten oli viimeisimpien siirtojen aika. Hades siirrettiin ensin penkille ja Team Vitality osti Spinksin kokoonpanonsa. Uusiksi pelaajiksi odettiin Sunpeius ja Valte. Videon julkaisuhetkellä uusi kokoonpano ei ole vielä pelannut debyyttiotteluaan, joten vielä ei voi sanoa, tulevatko uudet vahvistukset parantamaan vai huonontamaan joukkuetta. Mutta yksi asia on varmaa. Se on S4NZ. Aina. Erittäin paljon kiitoksia katsomisesta. Lisää eSports-videoita tulee koko loppuvuoden säännöllisesti, ja muista tykätä videosta ja tilalle kanava. Moi moi!